PISA on osa sitä koulutusta. Totta kai ne on mun mielestä hienoja saavutuksia, mitä tulee juhlia, mutta se on mun mielestä myös ihan selvää, että me ei voida vaan sen kautta ikään kuin mitata koulun tehtävää tai onnistumista, tai että meidän pitäisi ikään kuin säilyttää silti se kriittinen silmä, että miten lapset ja nuoret voi ja kuinka iso osa se ikään kuin tämänhetkinen koulujärjestelmä palvelee ja mitkä on mahdollisesti sen puutteita ja mitä me voitaisiin silloin tuoda tavallaan sinne lisää. Että kyllä mä jollain tavalla ajattelen, että se PISA-maailmakin, niin kyllä se katsoo vielä aika kapeasta näkökulmasta tavallaan sitä yhteiskuntaa ja yksittäisen ihmisen ikään kuin tulevaisuutta yhteiskunnassa. Ehkä se liittyy näihin samoihin teemoihin, mitkä kauhean itselle on tärkeitä, että ikään kuin että meillä ei ole vain yksi putki, mitä me ajatellaan, että tämä on onnistunut elämä tai meidän kaikkien tavoite on tulla koulutetuksi tietyllä tavalla. Mä jotenkin itse ajattelen, että silloin koulujärjestelmä on jotenkin parhaimmillaan, jos se nuori, joka tulee perhetaustasta, jossa ei olla kouluttautuneita, niin se voisi siinä koulutusjärjestelmässä saada sen viestin, että se voi kouluttaa itsensä niin korkealle kuin se ikinä haluaa. Tai yhtä lailla päinvastaisesti se, joka tulee äärimmäisen koulutetusta perhetaustasta, niin se uskaltaa, se voisi tehdä sen valinnan, että korkeakoulutus ei ole mua varten, vaan mä oon vaikka käytännön ja käden taitojen ihminen ja mä lähden tohon suuntaan. Että ikään kuin molemmat ääripäät voisi voimautua ja me oltaisiin molemmissa tapauksissa onnistuttu. Ja nämä ei ehkä tällä hetkellä mahdu molemmat ikään kuin siihen PISA-kehikkoon.